Jatketaan me kävelyä tonne päin, katsotaan käykö ne kimppuun. Joo. Ja minkä takia. Uskomatonta, uskomatonta. Okei, kävellään poispäin, niin ei voi syyttää. Tää on pyörätie, toi on jalka. Kato, nyt se tulee... Mörkö seuraa meitä tänne puistoon. 2 mörköä ei oo todellista. Tää on ihan käsittämätöntä. Varo pyörää. Joo. Ei, kaksi mörköä ja sen perässä vielä Maija. Kolmaskin vielä. Oikeesti. Ei voi väittää, että ei oltais noudatettu poistumiskäskyä. Ja silti. Ei jumalauti. Ne pelkää, että me mennään tonne päin. Naurettavaa, mutta kyllähän siinä riittäisi yksi poliisi katsomassa, että mihin me mennään. Niin se, että laittaa... Muutama tavallinen ihminen, nyt meitä on tässä 5. Joo. 4 auto kaahaa. Hei, ne astuu ulos autosta, ne tulee oikeesti tänne. Hullu! Katsotaan. Ne tulee pidättää, kato. Minkähän takia? Katsotaan. Ketähän siellä otetaan nyt kiinni? Juoksen tänne päin. Vitu hullut ihan oikeesti, me ollaan katsotaan vaan. paikalta. Me ollaan kyllä noudattu poistumiskäskyä. Apua! Apua, poliisi! Ahaa, no ne otti. Sieltä tulee vielä yksi auto! Apua! Mulla poliisi hyökkää! Odotaan. Joo, elikkä mikähän siinä oli sitten? Oliko se... Ne halus nimenomaan tilla se. Mitähän siinä nyt tapahtui? Katos, tässä on Tillasen provosointi vähän liian tunteisiin. Ai, Tillanen jollain tavalla provosoitti heitä. No, jos sanallinen... Se oli vaan, ne halus Tillase jostain syystä. Jos sanallinen säilä voi viiltää noin syvälle, niin se vissiin osuu kohteeseen. Kyllä. Eihän siinä ole kyllä mitään järkeä, että ne halus Tillasi siis tollasella jengillä. Mikähän siinäkin oli juttu? Mä en todellakaan tiedä, mikä tässä on niinku järkenä. Me ei ole tehty mitään pahaa kenellekään, ei minkäänlaista väkivaltaa. Ei olla varsinaisesti edes vastustettu määräyksiä. Ja silti tällainen kohtelu saattuen. Vai haluuko ne vaan sitten leikki henkivartiokaartia ja pitää huolta meidän koskemattomuudesta? Kyllä. Eli ne Tillaseen ne hermostui jostain syystä, mutta minkä takia ne pitää olla 4 poliisiautoa nappaamaan Tillanen? 2 mörköä, 2 joukkojen hallintaporukkaa ja 2 Maijaa. Tää on pelottavaa. Mä oikeesti pelkäsin, kun noin hullut tulee tuolta ja lähtee juokseen meidän perään. Ja... Joo, älä ihätää kulta. Sä oot tosi rohkea. Yritys hevosen lannalla oli sitten. Oliko siinä sellainen? Se alkoi sitä tekemään sitten, okei. Poliisin lahjoa, mutta lahjus ei nähtävästi ollut riittävä. No voi ei. Ensi kerralla pitäisi olla pussillinen seteleitä. Joo, siis no voi ei. Siis ellei nyt saatana tää kansa herää tähän oikeesti, kun näkee ihan suoraan tän, mitä nyt tapahtuu. Joo. Nyt näette jälleen kerran, mitä tapahtuu. Kyllä. Poliisi on täysin sekaisin. Aivan täysin sekaisin. Vittu, Muutamaa ei tää ole enää Suomi. rauhallista ihmistä jahdataan 2 joukkojen hallinta-autolla ja 2 Maijalla. Kyllä. Mellakkavarusteet päällä, rauhallisia ihmisiä, jotka ei tehnyt kenellekään mitään. Ja meitä on 5 henkeä tässä. Tästä tulee eittämättä mieleen tää Iljan ensimmäinen vangitsemisoikeudenkäynti, kansainvälinen pidätysmääräys ja sen jälkeen selvinnyt valmis pakkohoitomääräys Turkuun mielisairaalaan. Eli onko meidätkin luokiteltu nykyään niin vaarallisiksi, että kiinni otettaessa meidät pitää huumata ja toimittaa pakkohoitoon? Ai tuolta tulee auto, meitä vastaan poliisiauto tulee tuolta. Katsotaan, kehtaako ne ottaa meidät kiinni. Ei oo mitään syytä ottaa meitä kiinni, me ei oo tehty tuolla ja Mörkö seuraa meitä tuolta. Ei jumalauta. Katos vaan. Jesus Christ. Että ihmiset kuvatkaa, todistakaa nyt poliisi hullu. Siis me ollaan miten ne mukaan meidän... Onko se sit Jallu sinä, kato kun sähän olet joutunut poliisiväkivaltaan. Ehkä sä voit auttaa meitä tätä poliisiväkivaltaa vastaan. Sähän oot tätä päättäjää. Joo, ei hätä, mutta sehän on lapsi mukana kai, joo. On joo. Mutta poliisi jahtaa meitä, vaikka me ei ole tehty kenellekään mitään. Mä tiedän, että sä oot rehellinen ihminen ja kannatat myös tätä sananvapautta ja kansalaisoikeuksia. Kyllä.